lenkkiä. Otin tuota Kalajoen joltakin MTP-reitit sivuta jonkun jäljen ja lähdetään seuraamaan siitä Sipoon joen rannan reunalla menee jotenkin polku, niin sinne ja niin pois päin. Katsotaan mitä tulee. Alku on ainakin lupaavaa maastopyöräilyä. Fit. Polulle. Tuttua juttua, neulaspolut. Toivottavasti ei ole heti mitään puskaa kauhean paljon. Kastu, koska eilen ainakin sato. Tostakin olisi päässyt tänne. Niin, tää on tämmöstä leveämpää. Leveämpää paanaa tässä ainakin aluksi. Tällaista helpompaa reittiä, ainakin tää alku. Ihan siistin näköistä. Tää varmaan jatkuu suorilla. Tsekataas vähän. Kartta tarkistettu, niin sit saa taas jatkaa. Tässä on kyllä hyvät merkit, noin siniset tällä kohtaa, että ei voi eksyä. Vaikka tuossa menee noita pikkupolkujakin vierellä, niin silti. Märkiä juuria. Totta kai valitaan tää aiemman näköinen. Just sai pidetty, ettei ruovi. Tuosta täysillä alas. Okei. Tuonne, voi voi. Hienon näköistä maisemaa tuolla. No on tääkin. Tie tällä pikkumäellä. Joo! Ja sitten. Hämähäkin seitti. Maastoa ja silleen. Kai jatkuu. Lähde. Mihinkä me nyt lähdetään? Tuo on jossakin lähde sitten. Ei lähdetä kaivelemaan sinne. Ei näitä näe näitä korkeuseroja. Taas palattiin reitille, kun oli vähän outo tuo merkkailukohta. Meneekö se niinku tästä? Menee se. Piu. Voi hitto, kun olikin liukas juuri. Tää niinku merkattu reitti poukkoilee tuo ihan ourosti. Me vaan, kyllä se varmaan siitä tohon menee tohon. Niin kuin niin merikatulle reitille. Tää on tämmöstä helppoa, nopeeta polkua.
jopa tämmöiselle pitkäjoustoiselle enduropyörälle. Ja vaikka on tuommoiset jouheemman renkaat, niin silti yllättävän hyvin kulkee. Vissiin pakollinen asfalttisiirtymä tää pikkupätkä. Kohta päästään taas tonne polulle tonne joen varteen. 12 vaihteinen vaihteisto tykkää tästä piitsihiekasta, niin täytyy vetää kylää heli. Siistin näköistä polkua. Jaha. Tässä voi tulla kyllä OTP, kun ei näitä kantoja vielä. Älttämättä, ai hitto, kun olikin tiukka mutka. Nää. Noin puun kannot on sen hauskuuksia kyllä. Niitä ei välttämättä huomaa. Sitten kun osuu, niin sitten kyllä huomaa. Sepelillä kovetettua piitsihiekkaa. Vaihteisto tykkää. Tuossa mentiin pitkä pätkä tuota piitsihiekkatietä. Nyt päästiin taas tänne neulaspolulle. Tää on taas vähän niinku juhlaa ton hiekkapätkän jälkeen. Mahtaako tää Kalajoella olekaan mitään muuta kuin niinku neulaspolkua? Tää on vähän samanlaista maastoa kuin toi Hämeenkangaskin, että saa kyllä hakemalla hakea sitten jotakin muuta. Jaha, joku juoksuhiekka kohta. Ei tarvitse kyllä kokeilla. Menee kyllä semmoista siksakkia tää polku tää välillä, että vähän mietityttää, että kuinka tää oikein menee. Toivottavasti se on saa fatbike-uraa tässä, ne ihan hirveesti enää tätä pehmeätä hiekkaa. Ei oo väliä, vaikka sitä vähän on tossa pinnassa, mutta jos on siis oikein painuvia kohtia, niin se ei oo kyllä hauskaa. Välillä pikkusen nopeutta lisätä.
Okei. Mennään tuota, vaikkei kuuluisi. Tää on siukan leveämpää baanaa. Ollaan varmaan kohta tää tontun kiertolenkki heitettynä. Ei tässä varmaan montaa 100 metriä voi olla jäljellä. Mut käydään vaan katsomassa vielä se Halkolan mutka. Tämä se on se mutka, mitä me tultiin katsoa. Tsekataan se. Hehe. On siinä paksu kerros hiekkaa. Jees, ihan hyvä lenkki tuli tehtyä. Semmonen, nyt on 28 kilsaa. Kiitos tämän hauskan sakkolenkki kierroksen. Hieno neulaspolku oli tuolla tien toisella puolella, missä ekaksi poljettiin. Yeah, eteenpäin.